Moi, mä oon Aleksi Vesanto. Mä olen kieliteknologian tutkimusryhmästä täällä. Ja mä olen osana tämmöistä projektia, jossa tutkitaan vanhoja historiallisia sanomalehtiaineistoja. Mä oon kehittänyt tämmöisen softan, jolla voidaan hakea toistuvuuksia todella huonolaatuisestakin datasta, jota esimerkiksi nämä meidän sanomalehtiaineistot on, koska niissä on käytetty tällaista fraktuurafonttia, joka on todella vaikea selkoista. Mä aloitin tässä projektissa jo kandivaiheessa, mutta nyt mä teen gradua. Ja kaikki tämä matkustelu ja esitykset ja tapaamiset on ollut tosi jännittäviä, mutta loppujen lopuksi tosi kivoja. Et mä suosittelen kaikille muillekin opiskelijoille, että jos tulee vastaan samanlainen tilaisuus, niin ottaa siitä kaikki irti.